Mä oon Tampereet kohden matkalla, mutta tässä ajattelin pysähtyä tankkaamaan, kun alkaa rangeoleen sen verran alhainen. Ja mä muistelisin, että tässä on jossakin suhteellisen lähellä, niin toi polttoaineasema, oiskohan siihen alle kilometri matkaa. Täytyy lyö 80 Duken tankki täyteen. Polttoainetta, bensiiniä. Ois tuo jossain juupa jollekin voinut tankata tai tuolla, mutta mä ajattelin, että kun mulla ei ole tässä mikään kiire, niin hyvä se on vähän tälleen, että voi seikkailla ja kahtella maailmaa. Täällä sitä nyt ollaan Vilppulassa. Eipä sinne mennäkään vielä tosta vaan. Ei, sinne olisi menty justiinsa siitä. Onko se jotenkin niin, että kotaria saa aina olla tankkaamassa? Ne vie kuulemma paljon bensaa. No ei ainakaan tää 890 Duke. Tää on siis kaksylinterisellä rivi kakkosella. A2 35 kW niin kuin kuristettu versio, L-malli niin sanotusti. Niin soppaa tää vie matkaa jos semmosen 3,6-3,7 litraa. Eli todella taloudellinen vehje on kyseessä. Jos niinku tarvitsee taloudellista A2 pyörää, niin tässä on aika kova valinta. Tää ei meinaa paljon sitä soppaa oikeasti syö, niin täällä on edullista ajaa ja tankilla pääsee sellainen suhteellisen pitkälle. No 10 litraa sinne menisi, jos ollut 1,2 litraa, niin mä olisin just päässyt sillä seuraavalle tankille. Mutta kun ajattelin, että turha tässä ottaa riskiä, niin mennään nyt sitten tähän tankkaamaan ja kohta se matka jatkuu, mutta täytyy ensin vaan ottaa siitä. Polttoaineen hinnoista saisi varmaan monta videoa aikaa. Toi oli siis alennuskortin kaa euro 75, siis 95 bensa. Ja huomaa, että alkaa se syksy läheneen, kun on tosiaan niin vilponen ajokeli ja sitten toi menee visiirikin jo pikkuhiljaa huuruun. Nyt siellä on Duken tankki täynnä, se näyttää, että range olisi 360 kilsaa, se ei ihan pitää paikkaansa. Tässä on muistaakseni 12 litran tankki ja jos kulutus on se, no nyt se näyttää 4 litraa. Eli tavallaan niin 300 kilsaa vähän päälle se on, koska sitten se laskee siinä matka, jos se on joku 3,6-3,7. Toi keskikulutus, niin no ehkä se pääsisi sen 350 tai jotain. Dukehan on tämmönen niinku nakumallin katupyörä käytännössä. Että ei oo se mikään touringi vehje. Mut ois sillä lailla kiva, että tänne mahtuisi vähän enemmän polttoainetta. Vaikka se 3-4 litraa enemmän, niin sit se range olisikin äkkiä 450. Ehkä jopa 500 kilsaa. Niin se on ihan mukava sellainen niinku, että vois ajella pidempään huolettomasti. Ei ehkä välttää niin pitkiä matkoja siltikään, mutta se ei tekisi tästä pyörästäkään vielä liian isoa. Ja sitten se pääsisi aika paljon pidemmälle ja sellainen mukavasti. Ei tää nyt ihan huuruun vedä tää visiiri, mutta vähän kun täällä matalassa vauhussa hönkäilee, niin kyllä tuohon vähän tulee jotain visiirin pinnalle. Nyt alkaa olla selkeästi vähän vilposempi keli, mittarin mukaan 11 astetta. Että hyvät ajovarusteet, niin totta kai täällä tarkenee, mutta on tää siltikin vähän semmonen, että mihinkä se kesä nyt sitten menikään.